Sehän on tämä nykyinen, eli joka on tänä päivänäkin toiminnassa, niin se olisi varmojen tietojen mukaan 3.3.1971 perustettu. Eli olisiko joku tämmöinen 50 vuotta? Enimmäkseen se on ollut viimeiset 20 vuotta on ollut eläkeläiset, jotka on toimineet vain. Ja toimivat vielä tänä päivänä kanssa, mutta sitten on mahtavaa, että on lapsitoiminta on tullut takaisin. No, olisiko pari vuotta nyt toimineet lapsitoiminta. Meillä on erilaisia lapsilla, niillähän on niillä on kaiken näköistä diskoa ja mitä se nyt, niillä on askartelua ja kaikkia, mitä ne nyt löytää. Eläkeläisethän toimii, me aloitettiin tämmöinen bingon pelaaminen heidän siellä vanhusten hoitotoimipaikassa. Ja nyt se on, kun koronaajat on ollut tässä 1,5 vuotta, 2 vuotta, niin se on täällä Jellivaran Suomikerhon tiloissa nyt, että ne kuskaavat niitä tyttöjä ja poikia tänne ja pelataan bingoa sitten. Ennen oli eri pöminät, että ennen oli, ne oli hiihtokilpailusta lähtien, lentopallokilpailut ja kaikki, mutta nykyään ei ole muuta kuin sanotaan tämmöistä. Ja teatteritoimintaa tietenkin on kanssa. Ja sitten teillä on näitä suomalaisia merkkipäiviä, niin kuin äitienpäivät ja itsenäisyyspäiväjuhlia. On, tietenkin, että ne yritetään, ja mitä niitä on kuule kaikkia, Ryynepäri ja Kalevalan. Meillä on kohta juhlat joka perjantai. Ei, mutta nämä on tietenkin nämä merkkipäivät, isot Suomen merkkipäivät, niitä ne on tietenkin muistetaan aina. Tämä just itsenäisyyspäivä on kaikista tärkeimpiä, mutta on Kalevala. Sitten ruottalaisten puolesta juhlitaan kanssa tätä silakkaa, tätä mikä Syströminkin päivää on kanssa. Jellivaran kunnan kotisivulla löytyy tiedot meidän kerrosta. Tansens hyys. Vanha Lestadiakapelli. Joo, vanha Lestadiakapelli. 10 vuotta ehkä oltu täällä ja sitä ennen oltiin muutettiin vähän aika lujastikin monen vuoden aikana. Oltiin samassa asemassa isommassa talossa, missä oli muitakin järjestöjä, oli, että meillä oli vaan semmoinen huone tavallaan siellä. Sitä ennen oltiin Malamin varsa, mutta kun kaivos otti talon pois, niin sitä lähdettiin Jellivana sitten. No se on 50 ruunusta 250 ruunua, eli on tämmöisiä eriä, että on nuorisokorttia, on aikuisten korttia on, ja sitten perhekorttia on. Että sanotaan, että siinä välissä se on, että perhekortti 250. No niin, kyllä minä sen verran muistan. Joo, tämä Suomen kerhohan on eläkeläisten toimintaa. Ja se on ollut niin vilkasta ja mahtavaa. Me aloitettiin 2200, minä löysin tuolta kaapista tämmöiset tiidat minnas, aikaa muistella. Ja sitten kun aukasin sitä sinne, kun näki niitä kysymyksiä, että miten voi kertoa elämäntarinasta, niin haettiin rahaa sitten näistä viimeistä rahoista 2012. Me haettiin vahingossa 158 760 ruunua. Ja saimme. Ja se kesti sitten 2 vuotta. Ja siinä oli monta tapahtumaa sitten me se 2 vuoden aikana. Ja sitten meillä on ollut mahtava liike. Ja nyt me olemme sitten uudestaan aloittaneet viime vuonna tämän aikaa muistella. Sillä ne nyt ovat poissaneet ihmiset, jotka olivat silloin. Minä olen jäljellä. Että se on nyt käynnissä kanssa. Ja se on mahtavan kiinnostava. Ja se ja me jatkamaan sitä. Ja sitten on vähemmistö matkassa tässä Minurtets-vähemmistössä. Yhteistyöryhmä. Ja se on toiminut monta vuotta mahtavasti yhteistyöllä saamelaisten ja tornionlaaksolaisten kanssa. Me ollaan keskiviikkoisin 12 ja 3 välillä. Ja sitten meillä on bingo torstaina 1 ja 3 välillä.
Ja sitten jos on erikoistapahtumia, niin kohdataan sitten muina päivinä. Joo, kyllä. Meillä on ollut tämä vähemmistökielifestivaali ollut 18-19 ja sitten nyt on tänä vuonna ollut. Joo, meillähän nämä merkkipäivät on tähillisiä. Meillä on ensinnäkin tämä Sverifinnanasta oikein. Ja silloin me rukamme viettää Kalevala ja Ryynepäivää samana. Ja sitten meillä on äitienpäivä ja sitten on itsenäisyyspäivä. Se on niin kuin tähelliset. Ja joulupuuro ja pikku ja tomtut ja kaikki semmoiset. Selvä. Joulupuuro. Ja viime vuosina olette saaneet taas lapsiryhmän. Lapsiryhmän. Ja nyt on aukaistu esikoulu Hellivaran kunnassa. Ja siellä on täynnä lapsia. Kuljettiin, että oliko 15 lasta. Että se oli mahtomalta. Se otti monta vuotta ennen kuin saimme sen käyntiin. Mutta tämä vanhusten koti ja vähemmistökielistä vanhusten koti ja emolle saaneet käyntiin Jälvän kunnassa. Ensimmäinen kirja lähetettiin sinne 2006. Suomen kirjo lähetti kirjeen. Ja se ei ole vieläkään. Sitä ei ole vieläkään saatu. Lapsiryhmähän on niin kuin oma eri, ja ne on saaneet sitten osansa, kun on näitä vähemmistörahoja, ja sitten ne on hakeneet, onko se språkkokulttuurinstituut, josta on hakeneet rahoja. Ja me täytyy vain sanoa, että aikaisemmin olemme saaneet rahoja näistä vähemmistörahoista, että me saataisiin kyllä valittaa, että me olemme saaneet joka summan, mitä me olemme hakeneet aikaisemmin. Mutta nyt on eri äänikellossa. 28.11. Ja se on folkisyysille. Ja siihen tulee ohjelma, tulee kommentti ja yritetään saada sitten internetin kanssa. Että kaikki on tervetulleita. Ja sitten täytyy sanoa, että tämä porukka, mikä tämä Suomi-kerho pitää ylhäällä, se on mahtava. Jos mitään esittelee, että tehdään, niin me ollaan ihan tuhansia pullia leivottuja. Ja olette kuuluisia Karjalan piirakoissa. Ja lihakeitos. Ja lihakeitos. Että toivottavasti me jaksamme jatkaa tätä. Että meillä vielä kuitenkin huoneet jäljellä, mutta kunnassa on huonosti huoneita, että saa kuuluttaa, että joutuu jättämään, mutta toivottavasti. No, sinä tullut ennen minua. Minä olen tullut vuosi 70, on tultu tänne. Ja lapset on ollut pieniä ja lapset on ollut ne ensimmäinen, joiden kanssa on ollut tekemisissä molemmat me. Ja se. Suomi-kerhossa ollut niin, toiminta lasten kanssa, joo. No lapset ei osaa yhtään ruottia. Ei. Eikä paljon itsekään. Joo. Minä olen ollut kirjastossa paljon. Sitä ei ollut niin kuin lasten ryhmää sillä tavalla, niin kuin justin silloin kun me alettiin täällä, niin olen ollut kirjastossa ja siellä lukenut ja leikkinyt ja laulanut lasten kanssa suomalaisia kirjoja. Ja, että siitä on alkanut niin kuin minun tämä lasten ura täällä Jällivarassa. Minä olen tullut 72 ja silloin oli vanhin työ oli silloin, sehän oli vasta sellainen vuonikäinen. Tässä jälkeen meillä on tullut se yhteistyö Railin kanssa. Lapset on olleet sitten koko ajan sitten olemaan Suomi-kerholla ja järjestimään yhdessä kaikkia näitä joulutonttuja tehtiin niille vaatteet. Ja samanikäisiä perheitä tuli niin aika monta. Ja sillä se oli niin helppo järjestää piirileikkiä ja yhtä on toista, että meitä oli aina paljon ja niillä oli aina kaveria. Ja kaikki halusivat. Ne halusivat leikkiä yhdessä ja laulaa yhdessä, ja että se oli oikein mukava homma. Ja sitten ei oltu töissä, minä en ollut töissä, sinä olit töissä, mutta minä olin vain niin kuin kotona, ja, että oli aikaa. Ja täällä asuu paljon suomalaisia.
Joo, niitä on ollut ja niitä, ne lapsethan on nyt isoja aikuisia, jotka on ollut mukaan. Minkälaista muunlaista toimintaa oli Suomi-kerholla? Sitä oli, justin kun ajattelin, niin hiihtämistä. Hiihettiin joka viikko, oli hiihtäminen kapteenskoodilla. Ja sittenhän niitä oli, mitä? Oli kilpailuja, joo, oli lapsille ja oli aikuisille. Joo. Ja sitten oli piirimestaruuskilpailijoista, nehän kävi isommat näitä miehiäkin, nehän kävi ympäri Ruotsiakin kävi hiihtelemässä. Joo. Ja minun mies oli matkassa siellä niissä hiihtoissa. Ja lapset oli sitten täällä. Ja minä itse olin kanssa täällä. Että sitä on ollut niin kuin paljon. Ja saunottiin yhdessä siellä kapteenskoodilla. Aina joka keskiviikko oli saunat, lämmitettiin. Ja hiion jälkeen useasti sitten oli se sauna. Joo. Ja sitten me olen kuullut, että oli tansseja täällä järjestettiin. Ja tanssit oli tärkeät kanssa. Niitä järjestettiin. Ja se oli kyllessä oli. Sitten oli näissä Siilenillä, kun oli se Suomi-kerhon talo, niin siellä oli tanssia. Ja aina missä oltiin, niin sitä tanssittiin. Ja se oli suomalaisten harrastus kanssa. Siellä oli paljon aina ihmisiä. On kuullut sitä, että siellä oli ruoanlaittohommaakin miehillä. Ja, että siellä oli jotakin semmoistakin. Joo, justi, joo. Ja tänä päivänä olette eläkejaoston? Me olemme aktiivisesti. Joo. Ja meillä on paljon ollut askartelua esimerkiksi ja kutomista ja meillä on ollut myyjäistä ja on kahvilaa ja Elleni aina keksii jotakin, niin silloin se leivottaa ja se laitetaan käyntiin. Laitetaan ruokaa. Ja on luettu ja on näitä pientä kerhon toimintaa monenlaista. Se on ollut tärkeä osa elämää, että saa olla kulttuuri, suomalaista kulttuuri. Joo, on kyllä. Nämä keskiviikkokohtaukset on erittäin tärkeitä niin sosiaalisessa mielessä kaikille. Kaikki on iloisia nyt, kun taas voitu aloittaa. Saa puhua suomea ja näkee toisia. Silloin on kauhean iso merkitys, kun useat on yksinäisiä ja ikä on kaikilla jo aika korkea. Eikö tuossa tytöt sano, että meillä on ollut monta vuotta nyt tämmöinen aihe, kun aikaa muistella. Se on varmaan ollut 10 vuotta. Että 10 vuotta heti. Niin vaikka se Pauli sanoi, että ei saa lukia, mutta minä luen tämän suoraan tällään vain. Että sä olit tämmöisiä, ne on kumpikin menneet ja poistunut meidän joukosta, mutta Kerttu ja Paavo Kivelä. Paavo ajoi onnikkaa. Silloin jo pattiin kahvia. Minut pantiin Raanujärveltä pelloon hakemaan kahvia isän pyörällä. Sieltä lähti linja-auto ja Paavo oli kuljettaja. Siinä sitten esitettiin, että pyörä otetaan auton kyytiin. Meillä on 7 lasta. Aloitettiin Suomen puolella. Vuonna 1952 mentiin Ruottiin. Syynä oli työttömyys. Suomeen on varmaan ensivaiheessa kaivannut. Koti on kuitenkin täällä, Kerttu kertoo. Täällä on aina ollut työtä, sanoo Paavo, joka oli LKAP:ssä töissä. Että meillä on varmaan tämmöisiä kertomuksia, niin joku tietenkin 30-50 ihmistä, joka on kertonut. Me ollaan kaikki kirjoitettu ylös sitten. Niin tämä on tämmöinen projekti, joka laitettiin esimerkiksi käyntiin, ja se ei lopu koskaan, tämä projekti. Että tämä on semmoinen, tämä oli kyllä tosi hyvä aihe. En muista, miten tämä tuli. Oliko se Elleni, joka jostakin sen löysi, tai miten se nuo oli. Sitten minä voin kertoa, että tänä päivänä, kun meillä on tietenkin, kun kerhossa on omat säännöt ja kaikki, niin pitää pitää myös vuosikokous. Ennen vanhaa 70-luvulla niin se vuosikokous kesti 2 päivää.
Ja minä kysyin sitten, että minä itse tulin 80-luvulla tänne, niin ne oli pitkiä kyllä nekin jo silloin, mutta ne sanoi, että ei tämä ole Jari vielä mitään, että meillä oli kaksipäiväiset. Että siellä tuli sitten, siellä oli, katsokko, suomalaiset oli ja siellä tuli sitten politiikka, vaikka me ei politiikasta saataisi puhua, niin ne oli niin isot ne asiat, mitä käsiteltiin, niin ne venyi kaksipäiviseksi, että on se mennyt eteenkäsi, että tänä päivänä se ei ota kuin tunnin meillä tuo vuosikokous. Ja se on tietenkin hyvällä ja pahalla. Että tämmöisiä, no mukavia tämmöisiä justiin tämmöiset, ja justiin kun tuossa tytöt sanoi, että on ollut, kato, meillä on toimintaa ollut, että meillä oli oma, meillä on ollut oma teatteriryhmä, joka kävi kylistä kyllään esiintymässä. Kuoroja oli ja tanhuryhmiä oli ja minä ostanut sitten yksi karjalainen, hänkin on kyllä poistunut meidän joukosta, se oli Silasen Eino. Seppä tekemään katiskoja. Ja kyllä täytyy sanoa, että kun me katiskat koostettiin entisen puheenjohtajan kanssa, Raivaran Veikon kanssa, niin kyllä se oli aina täynnä ahvenia se katiska. Ja se käsiin teki kaikki. Eli tuosta vaan tuli tuosta, että tuommoinen aihe, josta nyt YouTubeen tulee, niin kyllä semmoinen projekti, laittakaa jokainen käytetä aikaa muistella, niin siinä on semmoinen projekti, joka ei lopu koskaan. Tämmöinen ajatus mulla oli.